Moro. Siinä olisi loppupäivän homma tossa. Vaihdetaan siihen uusi, koska niin kuin näkyy, niin tää ei kauhean kauaa enää kestä tässä. Mutta on se siinä aika hyvin kestänyt, se on niin alkuperäinen, niin tää on nyt 5. vai 6. talvi, kun tällä tehdään puita, niin ei se nyt huonoa. Vähän se on työläs vaihtaa, kun se on semmonen yhtenäinen se hihna. Niin täytyy vähän purkaa tästä näitä suojia pois ja sitten tää kuljetin täytyy ottaa irti ja semmoista, niin haetaan vähän työkaluja siihen ja tarvikkeita, niin aletaan puuhaamaan. Tässä näkee mitä täällä kuoren alla on.
Eipä paljon muuta kuin sähkömoottori ja toi sähkökeskus pieni. Sakarakytkin on tossa. Semmosta. Jotain kauhean paha on. Ei se vaan painaa aika paljon. No siitä se. Otas nyt tätä vähän kannatukseen, mä naputan tätä. Täälempääkin. Ottaa se matto siitä välistä. Pikkuhan saa jalkaani vähän sivuun. Mä sanon se meni. Täytyy lähteä hakemaan Tampereelta uutta jääkaapia. Onneksi Ari tulee vaihtaa sen keskiviikkona sen vastuussa. Saatana kaikkia paskaa yhteen menoon. Niinhän se yleensä on. Tosta. Mutta tarviiko muuta kuin löysätä takapää, ottaa noin pois? Niin sen maton saa tuosta välistä tonne. Ei kuulemma saa. Miksei saa? Näin mulle kerrottiin, että sitä täytyy nostaa pois kokonaan. Mä en kyllä ymmärrä miksi. Tää täytyy ottaa. Ota nyt näin irti tän täältä. Tää on joka tapauksessa otettava. Yeah. Mä kyllä edelleenkin ymmärrän, miksi se pitäisi ottaa oikeasti koko ajan. Jos noista ottaa sen irti ja nostattaa sitä vaan ylös. Tarpeeksi paljon se menee tossa, ton ja tämän välistä. Matto on alle. Niin sen jälkeen se on siellä missä pitää. Ja menee täältä ihan luoti suoraan tonne. Ottaa sen näistä irti vaan juu. Siis mä ottaisin kyllä vaan nää pultit pois. Sieltä pois. Nää kaksi. Niin. Ja sitten tää tietysti pois, että sen saa muikaudettua. Se ei loppu. Musta noin auki ja... Toi. Ei se, mahtuuko se tulee? Melkein ottaa noin tosta pois. Niin. Ja tämähän nyt saa olla tässäkin. Se nousee vaan. Niin. Täällä Ei oo mitään. kiinni. Katkes toinen meinaan tossa vähän aikaa. Toi on hankala paikka. Ei joku räikkä ja... Eikö tossa on hei toi? Eiks toi mene siinä? Mutta ne kaksi siitä ennen kuin toi yksi tuolta kai. Ootas. Oliko?
Ota pultti vaan. Pultti pois. Käännä se pois. Siellä on vähän kimaa. Arvois mä löysään ton, jos se tulee sieltä paremmin. Odota, käsi pois. Ei tuu. Odota. Ota se toinen sieltä vastaan. Taanti. No niin, tää härkänä pikku tonne alas. Vihki. Ei se tuu perkele sieltä. Odota nyt, älä hosu. Raketit se pikkusen pultti tonne alle. Missä hemmetissä se nyt on? No, kyllä se sieltä tulee, kun... Heikki, saatko sä kätes sieltä edestä? Se on lähellä siellä etureunaa. Jaa, mikä? Missä? Mä työnnän sen lisää. Ai tuolla! Oota, mä työnnän sen. Odotan nyt, älä tee mitään. Ei kun se tuli jo sinne eteenpäin. No, ei helvetti. Nosta välistä. Se on jossain purjilla. Siinä. Tossa. Ei oo isosta. Ei oo, vartos mä voin rynkytellä. Täälläkin oli ylimääräinen rikkain. Ei, pientä nappua hei, oota. Hetkinen, onks toi? Se on nyt irti, se täytyy noin ottaa vielä auki. Se yksi pulkki ei tahdo lähteä siitä. Se mun mielestä äsken kun mä nojasin tähän. Niin se Lähti vai? Menee kierre. Ai se on, odota, se on noin päin. Se liikkuu vähän. Nyt se on ihan jumissa. Pitäis saada tätä alaspäin, tätä. Tää on hyvä selviä. Testi. Menee jengolla ihan näin. Mä laitan, täällä on Bruce Willisin hydraulilekut. Die Hard. Mikä toinen katki se vai? Niin. Helvetin Ihan kylmä vaan tää niinku tuuli vanhuutta. täällä. Niin. Se on kova kuuli. Tonne Nyt ne tippuu siitä kuule pois kaikki. Ja siirretään. No ei ne siinäkään kyllä turvassa. No nyt paljon paremmin, ei se liiku siitä Eikö tää mihinkään. ole niinku- Siinä kuule ährätään, pannaan ne tonne. Toikin. Joo, tän nyt saa ihan sitten niinku. Aha. Tän saa sivuun. Toi turvaan, ettei se putoo. Voi vitsi, kun jos joku... Ei oo tässä mitään pikaliinaa. Ei. Mitä ei oo? Pikaliinaa tai mitään. Ei oo. Tais kato tän tonne. Tässä raana. Yksi aikaa ylös. Niin, koska tää on yllättävän paino. Pitääkö se ottaa pois siitä? Se painaa turhaan. Otetaan se pois siitä. Hei se 19 niin oli siellä se.
Lenkki. Tai toi. Toi on 19. Kummatkin. Se on se räikkä siellä. Anna se räikkä. Sulla Esku se räikkä äsken. Sä laitat sen sinne johonkin. Ei oo. Mikäs tässä on? Tää on 17. Ei tääkään. Eikö toi taida Toikin on päästä tuolta? 17. Mikä se nyt joutui se räikkä? Se oli sun kädessä äsken. Ei ollut mulla kyllä. Miksi mä kyllä on räikkäillä? Vittu, täällähän se on, mutta nyt se... Se on täällä se 19. Tää. Hylsy. No. Se käy näin. Pyöritän loppuun. Ota käsin mutteri tuolta mieluummin. Sieltä. Tästä. Ota vain. Ei oo vielä ihan irti. Niin, mutta... Mä pidän mutterista kiinni. Tästä irti. Ei kun mä pidän mutterista kiinni. No kun... Se lähtee ihan kohta. Älä tiputa. Se menee enää tosi pahaan paikkaan, jos vuotat niin siitä. En päästä nyt irti mutterista. Se on se rikko. Joo. Vedä vaan mutteri pultti pois. Ota käsi. Ota käsi pois. Ei se antanut peri. Se on kyllä Se kanssa, trikka ei ole ainoa mikä on sieltä kyllä putoo. kanssa semmonen. Otas kun siellä oli Nyt se tämäkin. voi nostaa kokonaan pois. Mä haluan tän kopan. Sekö osa siinä on? Toivon se pultti. Semmonen metsäkö tulee. Ehkäs lyödään ettei tonne reikään päästä. Sieltä lähti se rätin pala. Saaris nyt irti. Kyllähän se tossa koko lailla turvassa. Ei se ole edestä vielä kiinni. Edessä on vielä ne 2. Siinä molemmin puolin 2. Ei mun mielestä. On siellä. Onks siellä takana? No sitten on noin letkukit. Ei kun ei noita letkuja tarvii ottaa, mutta Ei, mutta takana on 2. Niin täytyy vielä ottaa irti. täytyykö tän välttämättä ottaa? Paljonko maksoi nyt toi hihna? Kun se on ollut verollinen hinta joku 3,5. Ei, se on aina ollut kallis. Ja niitä alussa niitä allikaattorijatkoja, vitsi kuinka monta niitä tehtiin, vitsi ne ei toiminut koskaan. Tää on vähän valunut tää teillä. Ei sitä ei saa. Joo, se painat siitä. Silloin se nousee, kun se nostaa vähän. Missä takana? Tuossa on noin ja sit täällä on Ai nää. ne on ne. Juu. Anna mulle, niin mä pidän täältä. Anna toi hitoa vain mulle. 17. 9. 19. Saa siitä kyllä. Katsotaan tuota Heikin puolelta vähän. Ei oo. Ei täytä räikällä täältä vääntää. Varo sitä terää sitten. Ei kai se puto. Häh? Ei kai se puto. Ei, mutta meinaa aika terävä kun se on. Vedä just kätees sillä. Ei se haittaa. Lähtikö se irti vai lähtikö vaan avain? Ei se vielä. Hyvä. Mennään tää ylempi. Niin kuin sillä, että se on ainoa sen kannatus. Mutta mulla ei kato sellainen visio.
Jätetään toi noin. Otetaan alempi reiästä pois ja käytetään... Nyt sä tiputit taas Niin se jotain. tippui tuohon alas. Älä ota sitä Mä pois, otan sen älä ota sitä pois. Älä ota sitä, kun otetaan toi alempi pois. Käytetään saranana sitä. Ei. Onko se niin löysä, että... Ei, vähän täytyy vielä ottaa. Nyt kevennys. Varmaan mä otan sormillakin, ettei se puhuttu. Nyt. Pyörii. Ei oo tarvinnut näitäkään vielä kertaakaan vaihtaa. Ei, ja Pannassa täytyy vaihtaa monta kertaa. Ensimmäiset oli kumisia, sitten nämä on tätä uretaaniset, kestää paljon paremmin. mutta hihnat täytyy vaihtaa kyllä. Oot vaihtanut. Ei kun tarvii vaihtaa keväällä tätä kesää. Noin 7. Silloin kun terä jää jumiin, niin luistaako se? Luistaa. Niin. Moottori jaksaa pyörittää. Joo. Mutta sehän on tavallaan hyväkin se, Se on jatkoa. että se on siinä on pieni vaihtoehto siihen. Nyt on rakka meininki. Nyt on. Mistä me saatais vielä yksi asento? En tiedä. Nythän se on niinku vapautettu. In theory. Tässä noikin siinä. Mistä se on hei? Toi yksi mutteri tosta irti toi. Ei se onnistu, hei se sarana homma. Kato. Se nouseekin ylös. Niin, mutta kato, täällä on tää rauta. Se estää sen, että se kääntyy ylös. Mikä vain tää nyt? Mekkääks sä Mutta kartoos nyt. Ei pyöri käsi. Voitais pyörittää avaimella. Jaha. Tää tunkattua nyt vaan tästä ylös. Sit saatais sinne väliin Tästä joku saa pölli. palaksimiehet ilmasta opetusta. No. Sen me ollaan irti. Tosta nyt hihna vaan tonne Mäpä luikauteen. käy hakemaan. Ai niin, ei meillä ole koko hihinaa vielä. Niin on se helpompi laittaa se remmi, kun hakee sen remmi. Helpompi pistää se remmi, kun hakee sen remmin tähän. Kyllä siinä muuten on nuoli, niin kuin mä sanoin. On siinä. Kyllä se, vaikka se on paistettu se pinta, niin siellä on se. Mä ajattelin, että kyllä yleensä on aina noissa toi. Herra Jumala, minkä kokoinen matto. Ei avata kokonaan rullaa. Hetkinen, tää on näin. Tää on just väärinpäin. Elikkä tää tulisi noin päin Ei. pyörimissuuntaan. Oikein päin se oli. Ei kun nyt on oikein päin. Pyörimissuunta lähtee nyt oikein. Sitä pitäisi sit nostaa. Ota sää toi. Apinalla kädet. Sitten toi. Noin. Tässä ne on. Noin. Eikö se ole hänessä? Oh. Se on vaan sitten noin. Joku ei. Hetkinen. Mitä? Miksi me otettiin toi irti? Kato. Missä välissä se on? Ai se on vaan tommonen tuki sille. Joo.
Niin, mutta se on kato, ei. Mutta täytyyhän se ottaa enemmän, ei se mene sinne. Niin, kato, kun ei se noussutkaan tosta saunasta. Mistä se katkee seuraavan kerran? Se on siellä takana jo. Otetaan hihina pois. Siitä se. Se tarvii saada sinne väliin. Mikä rauta se on? Ei sinne näe. Onks se toi? Ei kai se oo tää. Ei kai se mene tonne moottoriin. Saaks tätä? Ja ne letkut varmaankin nää. Se on yhtä pakettia ton. Ei oo, kun tos on pultti. Tossa. Niin, mut se on, mut se on ton moottori. Niin, mutta... Niin se on hitsattu tosta. Ei kato, kyllä se tuosta saadaan. Kato. Joo. Täytyis vaan... Joku vääntörauta. Täytyy se tukirauta ottaa pois siitä. Vai meneekö siitä välistä? Nyt jo väli. No siitä välistä. Mutta jos pistäis jonkun muun kuin mun käden. Katas. Nyt mun käsi muuten on siellä. Fiksut periää aina, kato. Otas tää nyt sinne tää. Toi ensin tosta. Mistäs mä nyt sitten? Ei saa sua hyvin. Nythän me ollaan vähän ehkä niin. Oikeammassa välissä. Joo. Onks sieltä? Mikä se ottaa kiinni? Tää täytyy tulla sinne päin. Otetaanko se terä irti? Ei kai. Ei se mahu tänne päin. Ei kun se ottaako se sinne kiinni? No niin, nyt se on kohdallaan. Reijät on ihan kohdallaan. No eihän oo. Ei oo. Eihän lähelläkään. Täytyy varmaan tää ensin. Nämä reijät on ihan just Ei kun oikein. niin toi on, joo toi on toi. Täällä ollaan melkein lähellä. Noi, älkää hengittäkö. Nyt täytyy katsoa, tänne jää onneksi paskaset jäljet, niin hyvä se samaan korkoon. Eli varmaan kiristetään sieltä päästä ensin pultit ja sitten vasta tää. Joo, no tää on nyt aika lailla kohillaan tää. Olikos nää pultit siellä lapiossa? Siis mitkä pultit? Vai? Ne kupukannat. Niin. Onks ne siellä? Tuolla. Liian pieni tässä on. Tossa on noin ja... Ei olekaan enää niin kiva, kun täällä on tää hihina. Ei oo kivaa. Oi vitsi muuten. Mitä? Se on muuten aika... No, kyllä se aikanaan sinne mennään. Täytyy mennä tuolta varmaan ainakin toinen tuolta alta laittaa. Oi vitsi. No. Tämähän on mukavaa vielä.
Niin kun ei oo 25 pakkasta. Niin, ja kun kyseessä ei ole mikään auton konehuone, että kun se pultti hukkuu, niin se on oikeesti hävyksissä. Nyt putos toi. Näiks sä, Matti? Matti, ei se kuule mitään. Ai saa. Hei, et sä kuule mitä? Et sä kuule mitä, mä sitä älä möyhi, kun sit... Tänne luurit pois. Mutta älä möyhi sitä, kun putos pultti. Pultti. Niin. Hetkinen, missä välissä mä olin? On tuolla, elikkä... No tossahan se köllöttelee. Hei, laitaks sä ton samalla, saaks sä ton... Tän, kato tän taaemman. Mahtuuks sun käte sieltä välissä? Missä? Tämä täällä. Täältä sitä ei ainakaan saa. En mä täältä ylety. Voisi olla puoli metriä lisää lapasta. Siis missä välissä se on? Siis kato tää, ei tosta mahu käsi tonne. Missä se on? Eiku niin tuolla. Niin, se taaempi kato. Mutta eikö se sieltä alakautta saa? Sieltä... Kato kun tehdään näin. Eikö tän maton saa kato notkolle? Ainakin vanhassa tarvii olla. Kutsutaan aina Pääseekö se väliin. siellä? Täällä on nytkin niin paljon näitä törkyjä. Kuulostaa ainakin hyvältä. Se meni pohjaan kyllä. Noniin. Mä pistän sen heti Pistä tosta. äkkiä. Täällä on niin tiukassa Missä? Onko se toi? näiden vipujen alla, että Toi. sen takia se mäntä jää jumiin välillä. Kauhea paapatus. Täällä on niin paljon tuota törkyä. Missä se on? Tossa on se toinen puu. Tää on kireä taas. Niin on. Mut se oli silloinkin. Ei kun mihinkään. No menisikö se vedättämään? Niin mä mietin kanssa. Se varmaan pyörii. No mä oon tässä kiinni, mä koitan tunnustella. Odota. Onko se siellä kolossa? Ei oo. Op, nyt. Mitä tapahtuu? Odota. Nyt. Juu, nyt on. Tää mennä. Se on kolossa ainakin. Tää on kolossa. Ai vittu. Ahasta. Au. Pitäisikö tunkea väkisin vaan niin Ei. Se nuoli nyt on, ollaanko me vielä oikein päin? Olla. No niin. Niin. Puretaan. Nohan se kato hyvä reenata. No. Näin Nyt olisi pystyy tää. yliin voitais vetää sitä. Nyt olisi tää ärsyttävä. Hetkinen, mistä tää on? Tää on isompi kuin tää mikä mulla. Mä löysin tuolta purusijasta sen meillä. Jaa. No, väliäkö hällä? Tää on palaksilla laitettu joku mikä on sattunut löytyy lattiaan. Niin, katos näes tää. Tää on vähän veemä. Mikä? Toi alempi pultti. Saaks sä sen mutteria prikan siihen? Jos sä saat sen siihen reikään. Tuliko läpi? Tuli. Niin. Noniin. Hetkinen.
se eri kokoinen kuin tää ylempi? Hetken, mä voisin just kattoo samaa, että... Tää muuten, sä laitoit väärin. Hei, se on tää isompi. No niin, otetaan pois. Otetaan pois. Tassi kapo. Niin tää on muuten ne, mitkä tulee siihen pystyyn. Nää pienemmät. Noin. Pannaan ne nyt tohon sitten saman tien. Elikkä toi, toi prikka. Ja toi mutteri tulee siihen. Näs näin paikalla. Haluan pienemmän käden joulupukun. Sitten tämä vielä kerran. Noin. Tää helvetti, onks tuo tunkki halki? Häh? Onks tuo tunkki halki? Ei, siinä on se on se pelkkä lätkä. Ai. Siinä on, kato, se on hitsattu se lätkä siihen. Jaa, no onko silti halki? Sekin on lähtenyt kerran jo irti. Ootpas. Onko siellä päässä nyt muuten kaikki pultit kohdallaan? Alaksilla pitäisi olla kanssa Hei, puru. Nää päätöt on vielä irti. Ei oo edes hollilla. Reijät on, Ei. Laitetaan ensin hollille, ettei kiristy. reijät on ihan kohdallaan täällä. Ne on taas sitten, onkohan ne näitä? Onks tutun näköistä? Varmaan näitä. Missähän 2 prikkaa? Ei kun 1. Onko se just se iso, minkä mä tarjosin? On tässä hyvää aikaa. Onko se just se, kato mitä mä sanon, että mikä tää iso on? Ota 1 kerran. Koska tää tarvii näköjään kiristysvaiheessa nostattaa reikiä mukana. Joo. Ai onks sä remmit vaihtanut? Joku on niin uuden näköinen. Ei. Ne on alkuperäistä. Nehän on ihan tasalla. Häh? Nehän on ihan tasalla. No joo, mutta ei niin. Kun kattoo meinaa hiimapyörää, niin ei se kaukana oo, että se ottaa tonne pohjaan kiinni. Ja aika syvällä on jo. Joo, mutta ei tää oo kyllä pohja ottanut. Ei vielä, mutta kyllä se ensi 19. talvena kuule ottaa. Tästä tää on ihan mähmästä tää. Kiintoa vai? Juo. Mikä 19? Niin. Jätäänkö kiinni jo? Älä ihan. Täytyy toi etupää varmaan laittaa. Ota vähän vielä. Hyvä. Olikos, ei nääkään ollut vielä tiukan. Ei se sillä toimi. Ei kun tolle. Ei se toimi. Toi. Mahtuu. Mahtuu se juuri. Sitten se
19 lenkki mulle ja... Ei kun ei. Ei tolla sais pyssyllä ton. Se menee siihen mihin se menee näköjään. Häh? No tässä on ylempi eka. Saadaan se pysyy paikalla. Ota sitä ylempää vähän. Tai ihme on, että ei yksikään pultti ole ollut löysä. No enää kyllä kireitä ollut. No ei, mutta niinku... Ei ollut auki. Niin. Tää on nyt sitten siihen. Käpälää. Mites nää? Häh? Täällä oli 2 tämmöstä kämästä maassa. Mitä nää on? Ne on tän suojan. Ai. Siitäkin on kierre mennyt tosta. Täytyisi tehdä uusiksi. Se on vähän niinku runsaan kokoinen sanotaan. Pitäisikö toi nivusto laittaa sitten? Ei sulla on niittimuttereita. Ei oo mullakaan, kun ei mulla niittimutteripiste. Tähän periaatteessa pultillakin saa vedätettyä paikalle. Se on kyllä hyvä keksintö. Vedonpoistaja on lähtenyt irti. Niin, no mä katoin kanssa. Sitten tämä. Mein Führer. Niitä oli 2. Toinen on kiinteinä siellä. Onko? Se on sen niin sanotun laakerin takana siinä. Joo, se on tuo perillä. Sitä hydraulivarresta. Tuleeko tää nyt sitten? Ei sillain. Toiselle puolelle se. Tälle puolelle? Silleen kun se olikin sun. Sillain. Miten ne 2 tulee samalle puolelle? Ne keskittää se. Missä ne pultit? Nyt on reijät kohdallaan ja pultit kohdallaan. Sulla on joku tukkokantapultit siihen. Täytyis se on muuten näin päin. Ei se tulee toisinpäin. Helpompi, jos tätä laskee alaspäin. Se on neliskanttinen reikä on tällä puolella. Tälläkin puolella. Molemmilla puolilla. Mutterit oli ainakin siellä välissä sillä alussa. Joo, ei sitä saa tonne väliin muuta. Se onkin hieno laittaa ton. No niin, se tippuu kuitenkin tonne alle. Kaikki muu on persestä paitsi moottoripyöräily. No niin. Sehän se 10 miljoonaa. Kumma juttu. Eihän täällä ole mitään erikoistiivistettä muuta kuin kartti. Sitten ne
Vai pääsekö pyssyllä? Pääsee kun on tää niin. Joo, pysyy. Kiristikö se toi jo? Joo. Paitsi täältä puuttuu. Niin. Se on vähän holtiton vielä. Vähän näin hervottoma olo. Ei se mitään, kato. Siinä on elämisen vara. Soititko sä sille Tinolle? Mä näin sen tässä kun se kävi täällä. Aha. Epäilet jossain vaiheessa kyllä. Nyt menee kelit kyllä. Ei se kuule tuolla mene minkä siellä on niin paksu jää siellä. Niin, mutta jos yölläkin on jo plussaa ja päivällä 10 lämmintä, niin Ani, oliko tää muuten ei perheestä siellä. säädettävä? Oh. Se on niin suojassa se tie siellä, että se ei ihan äkkiä sula. Eikö se oo tossa pöydän perseessä? Mitä? Pöydän perseessä on matossa. tässäkin säädö. Siellä on Siinä. Mutta tuoltahan se kiristetään toi. se grupin puita vielä niin paljon. Saatana, sitä tuli ihan liikaa sitä perkele, mä en tiedä. Ei polttopuuta ole ikinä liikaa. Nyt oo. 14 dynamottia mä oon polttanut tänä talvena. Aika paljon. No joo, mutta nyt tuli taas just tänä aamuna avasin viimeisimmän sähkölaskun, 86 €. Ei mun mielestä kauhean paska 218 neliöiseen talo. Mulla oli pelkkä siirto 300. Mutta sulla on hei tämmönen 11 kilowattinen täällä, vaikka sä et saat. Toi vie kaikista eniten toi teitin talo. Miten se niin paljon voi viedä? Se on suora sähkö. Niin. Ei. Kyllä Se se vaan se on yöllä se sähkönkulutus aina yleensä. Se kattolämmitys on semmonen varmaan. Niin. Se on kyllä huono juttu. No se Ilppi, kyllä se nyt kolmanneksen tipahti kun noin paneelit laitettiin ja Paljonko se vie toi talo? en minä tiedä. Sullahan on se takamittaus siellä, tarvitsisi sieltä katsoa. No missä sä tiedät, että se vie niin paljon? No koska se menee aina yöllä yleensä se kaikista suurin kulutus. Et sä kyllä yöllä puitat. Ei siellä mikään yösähkö ole se. Ei siellä mikään semmoinen, että se yöllä. Siellä lämmittää joku muu sitten se yöllä. Se käyttää tasaisesti sähköä toi talo. No, kyllä se vaan monesti näyttää, että se No yöllä... sitten yöllä joku muu vie Yöllä sitä sähköä. romahtaa, siis kai se kumminkin ulkolämpötilasidonnainen on se lämmitys. Vai onko se pelkästään Sisätermareitahan siinä Ei vaan. mitään muuta. Ei siellä mitään muita. Ei mikään muu vie sähköä kuin toi. Mutta miten se yöllä voisi viedä enemmän kuin päivällä? Ei se No kyllä yöllä on yleensä kylmempi. Kukaan ei liiku eikä tee mitään. Hella ei lämpiä, mikään ei lämmitä. Ei, päivällä lämmitetään. No tietysti Ei se joka päivä ole, mutta siis niin kuin... ei se kyllä voi olla, kun täällä tämmöinen moottorikin käy, niin että se yöllä olisi enemmän kuin mitä tää vesi. Ei se voi. Kyllä se on joku muu vika nyt kyllä. Ei mitenkään ole mahdollista. Tai Ei siis mitenkään ole mahdollista, että toi vie yöllä enemmän. Ei Missäs mitenkään ole Onko mahdollista. ton takamittari tuo tolpassa vai onko se talossa? Talossa sisällä. Täytyy katsoa se. Se ei ole kauhean tarkka, kun se on mekaaninen mittari. Sen Onko takia tuo pyörämittari vielä? Oh. Miksei ne tullut tonne vaihtaa? Ei kun se on vain tuo Se on takamittausta varten. takamittaus Se vaan. on takamittausta varten. Niin ne vaihtaa pelkästään sen pääsyön. Niin. Joo, toihan on mun mittari. Ei Mulle se, vaihdettiin jo toistamiseen. Jaa. niin, nyt Mun tulee vaihtui melkein. valmistaja. Se oli nyt hyvä tulee- se, kun se tuli se Elteli, tai toi Elenian asentajakin, niin pistetään nyt sama mittari eri teipillä. Mutta joo, ne on ihan samoja, mutta tässä on eri teippiä. Miksi ne vaihdettiin sitten? Sponsorisopimuksen ja käyttösopimuksen takia. Sen takia vaihdettiin. Niin. Kun Elenia oli mennyt tekee kaupat jonkun toisen mittarivalmistajan, eli toisen teippaajan kanssa. Ei vittu soikoo. No tätä tää on. No sehän maksaa se vaihtaminen. Niin Ja, maksaa. no sitten se taas siirtomaksussa Niin maksetaan. on. Voi vitsi. Mut sitähän Jere sanoi, että sama se on näissä helvetin nettivehkeissä. Että kaikki ne jumalata Huovein tehtaalta ne pöntöt tulee, mutta aina vaan vaihdetaan merkki. Eli teippiin. Ja sitten toisin sanoen vaihdetaan ne tonne laitetoimitiloihin kaikki uusiksi. Ei, kyllä siinä jotain mätää täytyy. Business. Ei se Mitäs business. toi Ei se, jousi vaihtaa? Onks toi pakkokäyttö? Oh. Toi tunkki. Niin, tää. Poikki toi jousi. No se on kokonaan pois. ei. Pistetäänkö tää pöytä paikalle?
Missä se on se tappi on tuo? Tää täytyy nyt sitten pujottaa tuolta tapit tuolta. No kyllä Ota sieltä kivaa sieltä päästä. Hetkinen, mites tää nyt oikein? Mitä vaan just näin. Eikö se ollut tosta? Oota. Joo, helpoin. Tää täytyy ottaa pois tää jalka. Miksi? Ei sitä ottaa se väliin muuten. On se varmaan otettava Ai juu. kappas. Niin se menee kato tuolla välissä. Ota Eikö se ole ihan vaan oo? sokkatappi. Mielenkiintoinen. Eiku, Kato. onko se lyhyempi toiselta puolelta? Onks toi? Eipä olekaan. Eikö se muka mene sinne, kun sä pistät sen, käännät sen tonne? Niin, mutta kun sehän pitäisi olla tän yläpuolella. Se menee tuolla Se välissä. menee täällä. Onhan se nyt jotenkin siitä vähän. Toi kolo on ilmeisesti sitä varten. Oh, se on sitä varten. Niin kun mä just katsoin, se pikku kolo siinä, Mutta- miksei se käänny? Laskepas se nyt tähän ihan maahan vaan. Tää on nyt joku lyhyystesti. Vai onks toi väärässä kohtaa toi kolo? Niin. Jos se olisi nyt tosa, missä pitääkin, sehän tulisi sieltä pois. Mutta on tää tälleen kasattu. Täytyy koko paska. Pitäisikö siihen rälläkällä vaan tehdä lisää koloa? Näin päin siihen aina... Eiku hei! Hetkinen. Näin. Ei se tule niin päin, kun se kolo on tehty sitä varten, että se nousee sieltä. Ei se käänny sitten sillä lailla, että se... Saako sitä tonne väliin sitä hihnaa millään? Ei se kyllä noin pienestä välistä ole. Ei, kyllä se on vaikea. Hetkinen, onko tolla mitään merkitystä, kun sehän on kattos. Tää on hitsattu vaan tälle puolelle. Ei tule. Ei se tule millään. Ei se tule millään siellä, hei. Mä luulen, että toi on oikeesti väärään kohtaan tehty toi. Mutta ei se kolokaan auta siellä. Auttaishan se. Kato nyt. Se nousisi pois tosta nyt sitten toi. Niin, se on kato ihan siis. Se on aivan millistä kiinni. Nousi. No niin, lyöpä sinne vaan. Siinä on kirves siinä. Tossa. Sehän lähti helposti. Mutta on se kyllä pikkusen pikakohdassa. On. Se on vaan väärässä paikassa. Niin no. Oi vittu. Eihän sen ole kahta sanoa. Missä se on se? Tappi. Nyt. Tossa. Tää. Täältä päin. Ai, suu. Ei oo ku Eikö toisinpäin. se ollut täältä? Oli. Näin, odota.
siitä nyt. Mikä tää on? Häh? Tää on se taiteilijan näkemys. Tänne pystyy jostain. Sitä varmaan olla pois. Ootas hei. Oota. Oota. Se täytyy tonne väliin pujuttaa. Se enkärit jää sinne oli. Mutta kun ei se... Meniks? Meni. Eli ketterästi. Peukalot pois. Noniin. Valmis. Sitten laitetaan. Missä se on? Onko se nyt? Nyt se on lukattu. Sitten tää maailman helpoin. Sokka tai pikkusokka olisi hyvä olla paikallaan. Se on täällä. Kummispäin mä tänne äsken tein? Näin päin. Ei kun toisinpäin. Oliks tää niinku Se oli niin... Se oli... näin? Joo. Ei kun... Now what the fuck? Siis... Se antoi periksi Se äsken. antoi periksi varmaan sen verran äsken. Ei oo sokki. Onkohan ne kärkipihdit jos? Tuolla päällä. Onko sulla tänne meinaa jotain vähän? Tää yksi on ainakin tässä. Täytyy... Mutta pitäisikö siihen vähän enemmän? Ehkä siihen nyt raskiin. Laskettekö teippiä? Rautalampi. Mitä sä tarvit täältä? Kärkipihdit. Porakone käydään poraan tuohon päähän reikään ja laitetaan siihen. Hitsataan siihen. Niin. Mutteri. Ährää tää haarasukka. Ai, sillä on suoranukka siihen. Fokkerneulo olisi ollut parempi siinä. Saaks sä... Ai, siinä. Oh. Formula tyyliin, 59 minuuttia nauhoitusta. Ja ihina paikalla. Joo. Eipä siinä. Tää oli tämmönen video tällä kertaa. Katsotaan taas mitä seuraavaksi keksitään. Se on moro.